Hei. Onko kaikilla oikeus rakkauteen, että Raamatussa pidetään asioista suurimpana? Entä miltä sinusta tuntuisi, jos et saisi näyttää rakkauttasi juuri sellaisena kuin se on ja haluamallasi tavalla? Naisparien ja miesparien rakkauden osoituksia karsastetaan voimakkaasti. Se ei helpota näiden parien elämää. Kirkolliskokous ei vieläkään halua antaa näille parisuhteille edes kirkollista siunausta. Tällaiset asiat satuttavat seksuaalivähemmistöihin kuuluvien lisäksi myös heidän muita läheisiään, erityisesti sateenkaariperheissä eläviä lapsia. Lisäksi kärsivät myös muut sukulaiset, ystävät ja tuttavat. Rakkaus ei ole siis vieläkään yhdenvertaista, vaikka se onkin kristinuskon perusta. Haluaisitko sinä auttaa näitä ihmisiä, joita elää kaikkialla Suomessa? Voit kertoa, että aito rakkaus ei tunne sukupuolta. Ihminen voi olla homo, lesbo, bi, hetero, aseksuaali. Mitä väliä niillä on, koska kaikki ovat kuitenkin yhtä arvokkaita, ainakin minun mielestäni. Kirkon päivittäminen avarakatseisemmaksi on nyt mahdollista seurakuntavaaleissa. Jos olet äänioikeutettu, niin käytä ihmeessä sitä äänioikeuttasi. Se ei ole mitään keltään pois. Seurakuntavaaleissa valitut luottamushenkilöt nimittäin valitsevat muiden muassa seurakuntien työntekijöitä ja kirkolliskokousedustajia. Avarakatseisen henkilön on helpompi kannattaa vähemmistöjen ihmisoikeuksia puoltavien henkilöiden valitsemista eri tehtäviin. Lisäksi yhdenvertaisuusmyönteisten ihmisten on helpompi luoda yhdessä parempaa ja ihmisoikeuksia kunnioittavaa seurakuntakulttuuria. Kaikki muuttuu paremmaksi seurakunnissakin. Kunhan nuorisotyössä kerrotaan rakkauden voimasta ja hyväksytään jokainen sellaisena kuin on. Kaikki muuttuisi vieläkin paremmaksi, jos samaa sukupuolta olevat parit saisivat oikeuden parisuhteen siunaamiseen ja halutessaan myös kirkkohäihin. Lopuksi haluaisin vielä muistuttaa, rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ja muista äänestää seurakuntavaaleissa. Kiitos.